Sori, mä en pysty tekemään mitään, kun mä oon vasta level 6 tai jotain. Ei se mitään väliä. Niin, mutta jos mä kuolen, niin sä katot. No sä et kuule mihkään sitten. Mulla alkaa kone ja kaikki. Vittu tätä ohjaa, tää melkein tiputti mut. Ton takia mä en pelaa ohjaimella. Tää on niinku hiiri plus näppis combo ihan niin, jes. Se toimii hyvin. Tää on bengslat, tää on varmaan runkattu ja kaikkea täällä ohjaimella. Mä avaan sulle tämmösen oven, nyt me hoitaa kaikki. Ihme jatkaa. Vitsi, joka tästä on. Mennäänkö me tästä alas vai? Mistä? Eiku ylöspäin eteenpäin. Mennään vaan eteenpäin, ihan sama. Mennään hakkaan se bossi sieltä. Speedrunina vedetään tää peli. Hakataan asia, joka tuolla ylään tulee nousi. Joo, se pursueri. Joo, ihan oikein pursu. Vitsi, kun mun normisti on semmonen hemmetin niinku 3-metrinen miekka, jolla mä niinku one-shottaisin nää, mut ei. Nyt mennään tällä. Vedetään tällä. Minkä ukkeen sä teet? Mulla on vaan niinku hajonnu miekka aseena. Kohta tulee valkopantsaa meidät tuolla keihällä vai millä, näin kun se onkin miakka. Älä kato mua, jätä mun rauhaa. Ottiks se edes niinku vahinkoa? Kuus, otti se kuus. Mä oikein tykkään siltä, kun sä tähtäilee ja muu. Mä voin sua, että mä oon miakka, eikö se kirpeä? Apua! Hyvä. Hyvä sotte, älä kuolevi karpää. Ei, tuottu eiku uusi jätkä. Älä mene pois! Auta! Moi. Vitsi, kun se liukuu, maat. Mitä eläntit tuolla... Tuossa... Ai jätti... Pistän kahteen käteen mun nyrkin, niin mä hakkaan sen. No hakkaan. Sä teet enemmän davakea sillä. Sä teet enemmän davakea nyrkeen. No onko sä teet enemmän davakea nyrkeen? Kyllä tää kohta hakataan. Joo, kato, sillä on melkein niinku... Melkein... Estuksläskiä. Se on melkein kuudesosa niinku menny jo. Ei nyt se tähtää mua! Hui saata, se lankas äsken mulle. Niin teki mullakin. Saaks tota estuksläskiä? Onks se niinku heti alussa? Sen saa silti ihme vihreä kaapasat muijalta. Siis se, joka siellä alussa on vaan. Niin. Joo. Vitsi on muitakin, mä menin vaan suoraan pois. Oh no! Pois. Sä et voi kuolla, kun muuten kaikki kuolee. Oh, kuoli jo. Nyt pois täältä. Oi. You did. Mä pääsin pakoon. Mä en oo pelannut Demon's Souls, onko se paljon erilaisempi? No siinä syödään ruohoa. Mutta... Okei. Okay. Niin, mutta... mä en oikein tiedä, olisiko se vaikeampi vai ei. Se on helpompi löytää ne reitit, koska siinä on vähän niin kuin sille samassa paikassa. Siellä tulee niin kuin teleportit siinä alussa, niin kuin, jos teleportataan niin kuin niihin paikkoihin. Mutta mä en tiedä, ne bossit ja sellaiset taitaa olla ehkä vähän vaikeampi kuin näitä muissa. Okay. Mä oon vähän kuullut sitä, että se on vähän vaikeampi tuo Demon's Souls kuin ne muu. Mä oon kuullut, että tämä olisi niin kuin käytännössä helpoin noista kolmesta. Ei, mutta ei ole kyllä yhtä ollut helppoa. Let it go over me. Eikö se ole let it rain, eikä let it go? Pittu, mä menin ihan biisissä kanssa ihan sama. Se oli se fucking Disney. No niin. Kuulosti hyvältä kyllä. Niin, kuulosti. Ihan samaa mieltä. Nätiltä. Vittu noita, miksi mä kestän niin. Let it go. Vittu, kun en muista mitään biisiä. Ei muista mitään hyviä biisiä. Ei muista mitään hyviä biisiä. Mua on kiva. Wop, menoloka. Eikä. Tuo on niin kuin yksi yhtä. Vittu, miksi mä olen ihan paska. Oi saatella, mitä vittu. Eikö se piti räjähtää vissi? Noi. Jee. Kuolin taas. Vittu. Jaa. No kun mä räjähdin sillä mukana, perkele.
Jaa! Explosion! Tiedätkö, niin kuin koirat voi haistaa pelon. Okei. Okay. Mä otin muuten tommosen jonkun jätkän mukaan. Miten tollastuttaa? Miten on hyvä? Mä oon paljon parempi. Moikataan nyt sille ainakin. Ei varmana moika. Ai! Kuolen sama. Jee, vasen meni paskaksi. Ai niin, mua on nää erikoisasekki. Hyvä. Perkele. Jätkä tulee nyt auttaa meitä tappaleen sitä tyyppiä vastaan. Oliko se semmonen, että se katoo? Ei, niin kuin... se katoo se tyyppi. Ei se tule enää. Se jätti meitä. Tuu siinä lyömään tätä ovea. Häh? Lyö sitä ovea. Me tuu pois siitä oven luota. Tuu pois siitä. Meidä se, kun tää nyt pittu menee. Oho. No. Kato nyt, kun on kilttejä sulle. Niin kuin ne tolle avaa se hitaasti. Kuka siellä? Niin. No niin, poika, tuohon suuntaan sitten. No siellä on sitten Michael Bayn Teenage Murtatot. Oho, täällähän tippuu jotain muutakin. Miten sä olisit lyövää tuota selän takaa? Come at me. Kato, kun mä hoidin. Oho, mitäs ihmettä? Mitä ei nyt jää? Miksi se kaatoi mun päälle, jos se on niinku mun eessä? Mihin sä jäit? No, kun mä en tiedä, mihin suuntaan se meni. Täällä on vaan yksi suunta. Ja se on niinku tonne. No, kun niinku, no, tuolla pääsee sieltä yläkertaan, niin on ihan sama. Pääsee vai? No, älä nyt pingu siinä. Sori. Kohta se etsinä. Nyt alkaa kohta semmonen räktytys, että hirveen dubstep tulee. No niin, mä sanon. Tykkäät sä muuten mun buildista? Mulla on niinku kaksi sieltä. Tapanne. Ei vittu, Albert. Albertti. En kyllä voi käyttää efektiivisesti, mutta ei se haittaa. Tääkin on savupormi. Savupummi. Se on kyllä sumu, mutta miten vaan. Savuportti. Se on savuportti. Älä mua jätä! Se on hyvä, kun tää joskus bugaa silleen, että se niinku kanssamatkustaja rupee pomppiin siinä. Doin. Nyt sit ei saa kuka. Sit se ottaa damagea siinä koko ajan. Ai, me ollaan jo perillä, katos mä. Tuo tommonen yksi kaveri madgaan. Mikä? Ai, tommonen. Joo. Shade M. Se voi kuolla meidän puolesta, niin tehdään sitä väliin damagea. Nimet M, mut ihme jatka. Noniin. Moi. Tuu messi. It's a miracle. Blah. And then cutscene, which we will not watch. Yes. Näin sitten. Oh, apua. Tulkaa äkkiä, pojat. Mitä tuo läski on tiellä, mä pääsen sisälle. Tää on ihan hyödytökät tästä vortia, kun ne menee koko ajan paskaksi. Käytetään nyrkkejä. No ne ei ainakaan mene paskaksi. Niitähän pystyy hakkaa puuta ja kiveä ja kaikki. No tossa näkyy sen nimi. Oh no. The Last Giant. Viimeinen möhköfantti. Ei, me voitettiin se. Merkee, se on yksi OP. Paitsi minä en voittanut. Jee. I don't wanna do this anymore. Se vaan menee ton muijan luokkeen nykii sitä, kato vaikka. Mitähän sä touhuut sen? No mä jätän tämän ohjelman tähän näin, niin sit se nykii sitä. Mitä mä touhuun? Niin. Mä menen vähän naiselle puhuu, mä haluun saada itselle nuijan käteen. Muijan käteen? Muijan käteen, joo. Käykö sä hankkia sen White Sign Soapstone itselleskin? Mistä sen saa? Se saa, kun sä menet eteenpäin tässä Last Giantista tai tästä mummo fucking paikasta. Joo. Sulla on se rikkinäinen seinä siitä, menet sit vasemmalle, sit alas tikkaita. Joo. Siellä edessä on se jätkä, sä puhut sinne, pölö. Sit sä menet siitä eteenpäin, siinä semmonen portti on semmonen auki, niin menet siitä eteenpäin, pyörät sen paikan lävitse ja sit menet takaisin, hyppäät sit alas sinne sen luokkeen. Ja sit poliisit tunnistaa sen jätkälle, niin
sitten se niinku antaa sulle, että hei, sä selvisit, vittu sä oot vittu makea äijä, nyt sä saat tällässä, että voit auttaa kaikkea, että sinusta voi tulla vielä makeampi äijä. Meni vaan siinä alussa, mä tein silleen, mä sillä ekaa työpäivä mä tein, hakkasin ne kaikki mummelit siellä, sitten se yksi saatana keittäjä tuli mun kimppuun. Keittäjä? Niin siellä se fucking avustaja, semmoinen nainen siinä vieressä. Siellä se soppakauha, niin sitten Jumalan kautta se alkoi huitamaan soppakauhaa, mä tapoin senkin. Siinä mä tapoin kaikki mummelit. Ei vittu, mut on kirottu. Oli vähän pakko, kun ne kaikki mummelit tuli vähän silleen, tiiäksä. Ne vaan naurasi, vittu sä oot loser. No se on kyllä. Jäädään sen kyllä, vittu avot.